Onko sulla ollut rikkonainen lapsuus tai rankat teinivuodet? Onko susta tulossa isä tai äiti, vaikka samaan aikaan sä oot itekin vähän hajalla? Tuu mukaan. Tää on Mammatar. Tää on vertaistukea. Hello, hello, hello. Tänään minulla oli eka tarkoitus puhua keskosuudesta ja ennenaikaisuudesta, mutta tulinkin sitten siihen tulokseen, että antipa olla. Minulla on tuossa pari ihan kivaa kirjaa, mitkä minä ajattelin sitten lukea ennen kuin minä rupean siitä keskosuudesta sen enempää sitten höpöttelemäänkään. Mutta sen sijaan iski idealla, nimittäin toivottavasti kaikki kynnelle kykenevät tietää tämän, mutta jos ette tiedä, niin Libero lahjoittaa jokaista raskautta kautta lasta kohden niin tämmöisen ilmaisen Libero-laukun, mikä sisältää kaikkea mahdollista. Niin myö käytiin sitten hakemassa toi. Minä olen sen itse jo ns. Box opannut. Onkohan tuo sana? En tiedä. Nyt se on. Mutta niin jotenkuten sitten tiedän, että mitä tuolta löytyy. Mutta ajattelin teillekin esitellä. Koska ne, jotka tietää, niin noiden kassien sisältö saattaa vähän vaihdella. Mutta katellaan. Katellaan. Ihan ensimmäisenä, tietenkin, tää vaunulelu, joka on ihan tommonen ns. Legendaarinen Liberon härpäke. En tiedä, millä nimellä tuota pitäisi sanoa. Sitten tietenkin äitejä ajateltuna, niin Libresse, joka tekee Liberon kanssa vissiin yhteistyötä. Vai onko ne sama lafka? En itse asiassa tiedä. Voitteko kertoa, jos tiedätte. Mutta joo. Niin tietenkin sitten siteitä. Minä normaalisti käytän tamponeja, mutta raskauden jälkeen, kun on jälkivuotoa ja kaikkea muuta mahdollista eritettä tulee alakerrasta ihan solkenaan, niin ei saa käyttää tamponeja, joten eiköhän nääkin mene käyttöön. Sitten on näköjään näitä tämmösiä tämmösiä näytepakkauksia. Joo. Eli siis nämä on tämmösiä Tena Discreet Mini Magic pikkuhousun suojia. Ja sitten on Libresse Dailies Extra Procession Longliner, niin pikkuhousun suoja. Nämä on tämmösiä näytepakkauksia. Kauhean kun mulla on tää kamera jotenkin. Tai siis aina kun mietin lähelle tätä pöytää, niin häviän näkövistä. Ottakaa se hetki, mie korjaan ton kameran. Noniin, ehkä me nyt selvitään. Mutta joo, minä siirsin tämän laukun tähän näin, niin minun on helpompi tästä näytellä. Mutta joo, eli seuraavana täällä on näitä tämmösiä Libressen kuukautisalushousuja. No niin, editointi-emsku täällä hei. Eli huomasin, että puhuin aivan puuta ja heinää. Eli tuolla Liberon laukussa ei ollut noita kuukautisalushousuja, vaan siellä oli ainoastaan toi kuponki, jolla saa alennusta niistä. Koska minun kuukautiset normaalisti, sitten kun ei ole raskauden jälkivuotoa tai mitään muutakaan, niin ne on sellaiset, että ne ei sit varoittele yhtään. Ja ne yleensä alkaa aina keskellä yötä. Ja niin kuin tuossa aikaisemmin sanoin, noista minun tamponien käytöstä,
niitä pitäisi sit muistaa kans ostaa. Arvaa muistanko? No en muista. En sit niinku mitenkään. Eli yleensä aina kun kuukautiset alkaa, niin minulla on ehkä 1 tai 2, yleensä yhtään niinku suojaa. Joten tämmöiset kuukautisalushousut olisi oikein ihanat. Ennen kaikkea ekologiset. Sitten täällä on tämmönen tervetuloa Libero-kerhoon ja sitten täällä on me saatiin 100 ilmaista tai pistettä Libero-kerhoon. Ja tai niinku saatiin ihan vaan kun liityttiin Libero-kerhoon. Ja tossa on sitten vähän kerrottuna, että mikä toi Libero nyt sitten niin kuin on. Ja sitten joo. Elikkä tosiaan hyviä neuvoja uudelle perheelle. Tämmönen Libero-kerhon. Täällä on esimerkiksi imetyksestä, vauvan imetysasennoista, vauvasta huolehtimista ja kaikkea tällaista niinku, nippelitietoa. Sellaista, mitkä saattaa olla ehkä itsestäänselvyyksiä niille, kenellä on jo lapsia tai jotka on tosi paljon ollut lasten kanssa tekemisissä. Esimerkiksi niin kuin minä. Mutta sitten taas mun puoliso ei ole vastasyntynyttä vauvaa nähnytkään viimeiseen 10 vuoteen. Niin olemme vähän eri tasossa tässä lähtökohdissa. Mutta joo. Nämä on mun mielestä jotenkin todella sulosia. Mutta siis musta näin jotenkin. Siinä on baby oil ja baby fresh. Eli vauvaöljyä ja sitten tällaista puhistushommaa. Ja minusta ehkä vähän tuntuu, että nämä menee ihan suoriltaan jo hoitolaukkuun sitten. Että nämä on sitten niinku varalla, kun ostetaan sitten kylppäriin ihan sellaiset kunnon putelit. Sitten Libero Touch 1+2 vaippoja. Ja se on laitettu kiinni Jesarilla sen takia, koska me otettiin sieltä se koodi. Saatiin siis ensimmäisenä kun on se, että näissä vaippapaketeissa on koodi, niin saatiin sitten Libero-kerholta ylimääräiset 100 pistettä, plus sitten näistä vaippapaketeista saa nykyään näitä Libero-pisteitä. Ja me todellakin toivon, että meidän pikkunen, niin että hän sitten suostuu käyttämään noita Libero-vaippoja, niin saadaan sitten hyödynnettyä. Ja sitten täällä on vielä wet wipeseja, eli kosteuspyyhkeitä. Ja osittain uskon, että nääkin menee suoraan hoitolaukkuun. Hoitolaukkuun tosiaan. Hei, vaatepolitiikka on vielä aika kehno, koska meillä on tiistaina vasta rakenneultra. Mutta kertokaa tonne alas vaikka, että haluatteko tietää, että mitä kaikkea ollaan hommattu jo vauvalle. Tai sitten vaikka vaunuesittelyä, tai oikeastaan ihan sama, siis ihan mitä vaan niin mieleen juolahtaa, mitä haluatte nähdä, niin tonne alas vaan. Sinne vaan kommenttia tulemaan. Mutta jottei tästä tule ihan järkyttävän pitkää, tällaista liirumlaarumia, niin kiitti kun katsoit videon tänne saakka. Muista tykätä, tilata, kommentoida. Muista painaa ne kellot päälle. Saat sitä aina ilmoituksia, kun minulle tulee uusi video. Koska minulla ei todellakaan ole mitään säännöllistä kerran viikossa rytmiä. Minä saatan tehdä 4 videoa yhdessä päivässä tai 1 videon 4 vuodessa. I don't know. Mut joo. Moikka! Nähdään ensi kerralla. Ja sit jos joku ei Ai, harkkarit voi tuntua näin ikävältä. Laitonta.